Olen Antti Kupiainen, olen tällä hetkellä akatemian professori ja pysyvämmin Helsingin yliopiston matematiikan ja tilastotieteen laitoksella professorina. Johdan tällä hetkellä matematiikan piirin kuuluvaa analyysin ja dynamiikan huippuyksikköä, joka on siis Suomen akatemian rahoittama tutkimushanke. Se tutkimus, mitä me tehdään tällä hetkellä niin on, ja mitä mä olen aina tehnyt, on matematiikan perustutkimusta. Siis sellaista tutkimusta, joka ei suoranaisesti palvele huomisia sovellutuksia tai sellaista tutkimusta, jota ei esimerkiksi yrityksissä tehdä, vaan sitä tehdään niin kuin yliopistoissa. Mutta niin kuin pidemmän päälle se on sitä tutkimusta, joka on tosi tärkeää niin kuin tieteen, tekniikan, kaiken kehitykselle. Niin kuin matematiikka on aina ollut, se on tekniikan ja tieteen kieli. Ja sen ympärillä on niin kuin, paitsi matematiikan kirjoja, myös tietokone, kännykkä, kaikenlaisia tuotteita, ja kaikkihan ne sisältää matematiikkaa. Niiden tuottaminen sisältää matematiikkaa, tietokonetta, jotka ei voida kuvitellakaan jo matematiikkaa, ja sitä, miten se toimii, ja myös niitä fysikaalisia prosesseja, joiden ymmärtämiseksi tarvitaan matematiikkaa, jotka siellä tietokoneen taustalla on. Että samoin sitten tässä ympärillä pyörii ilmastointi ja kaikki muu, ja se liittyy sitten taas semmoisen asian, mitä meidänkin ryhmässä tutkitaan, esimerkiksi nesteiden ja kaasujen liikkeisiin, joita kuvaavat matemaattiset lainmukaisuudet, joita taas matemaatikot yrittää ymmärtää niin paljon kuin voivat, niin että niitä voitaisiin sitten myös käytännöllisesti yrittää tutkia. Siis turbulenssihan on nimenomaan varmaan kaikille jossakin mielessä tuttu, siis se on nesteiden ja kaasujen kaoottinen monimutkainen liike, joka esimerkiksi keikuttaa lentokoneita tai hidastaa autoja lentokoneiden liikkeitä ja jota voi havaita esimerkiksi koskien kuohuissa. Parisataa vuotta sitten matemaatikot löysivät turbulenssin lainalaisuudet. Ne on tietyt matemaattiset yhtälöt, jotka periaatteessa ratkaisemalla voitaisiin sitten kaikki tällaiset asiat tutkia, niin kuin esimerkiksi kosken kuohujen ja kaikki monimutkaiset piirteet. Mun ryhmässä ihan käytännössä olemme tutkineet sellaisia asioita kuin saasteiden tai tämmöisten liikkumista turbulentissa virtaus, jos ajatellaan esimerkiksi pohjavedessä saasteen leviämistä tai ilmakehässä saasteen leviämistä. Tietenkin eihän tästä matemaatikot innostuneet sen takia, totta kai heitä kiinnostaa niin kuin ketä tahansa kansalaista saasteiden leviäminen pohjavedessä, mutta ei me siitä oltu sen takia kiinnostuneita, vaan meitä kiinnosti se, nämä yhtälöt on kauniita matemaattisesti ja niillä näyttää olevan tosi monimutkaisia seurauksia. Ja silloin se on haaste matemaatikolle ymmärtää, että miten tuo kaikki toimii. Ja se motivaatio siinä tutkimisessa sillä hetkellä on pelkästään se, että tässä on kiinnostava asia, jolla saattaa olla tosi kiinnostavia seurauksia. Se on haaste. Ja sitten se tulee sitten bonuksena, että se saattaakin sitten olla jollakin tapaa myös hyödyllinen sitten ihan muulla tavalla. Geometriahan on nimenomaan just perinteisesti ollut tämmöistä kauneuden tutkimusta. Jos ajatellaan niin kuin antiikin geometriaa, niin silloinhan puhuttiin säännöllisistä monitahokkaista. Pallo nyt ei monitahokas, mutta se on säännöllinen objekti, sitten kuutioita, tetraedreja ja niin edelleen, ja niiden luokittelua. Ja siitä syntyi geometria. Ja siis parin tuhannen vuoden ajan geometria oli tämmöisten säännöllisten asioiden, aina vaan tietenkin monimutkaisempien ja haastavampien, mutta säännöllisten asioiden tutkimusta. Ja oikeastaan tämä asia muuttui vasta ihan noin 50 vuotta sitten, kun ranskalainen matemaatikko Benoît Mandelbrot rupesi puhumaan, että geometria, luonnon geometria ei ole sitä, mitä on perinteinen geometria. Että Mandelbrot totesi, että pilvet eivät ole palloja, rantaviivat eivät ole ympyröitä, salaman iskut eivät ole suoria viivoja. Jos jokainen katsoo tämmöisiä, niin ne on hyvin monimutkaisia geometrisia kuvioita. Ja Mandelbrothan silloin risti tämän käsitteen fraktaali. Ja fraktaalihan oli jollakin tapaa kuitenkin, jos me kaikki on nähnyt näitä kuvia näistä kauniista fraktaaleista, jossa on ne on edelleen jollakin tapaa symmetrisiä, mutta niissä esiintyy struktuuria niin kuin monessa skaalassa, itse asiassa kaikissa skaaloissa, kun sitä katsoo mikroskoopilla, niin se aina näyttää joku asia toistuvan.
Mutta tämä Mandelbrotin idea meni vähän pidemmälle. Se meni semmoisiin asioihin, että meillä saattaa olla niinku fraktaaleja, jotka eivät ole niinku suoranaisesti kauhean symmetrisiä. Jokainen pilvi näyttää sotkulta ja turbulenttivirtaus näyttää sotkulta. Mutta ne kaikki näyttää kuitenkin jollakin tapaa samanlaisilta. Kaikki me heti tiedetään, että toi on pilvi. Ja sitten kun matemaatikko tai fyysikko katsoo turbulenttia virtausta, niin se näkee heti, että toihan on se. Ja sitten se yllätys on, että sieltä paljastuu sitten taas kauneutta sieltä. Että se ei ole suinkaan niin kuin siinä yksittäisessä pilvessä kenties, mutta niillä pilvillä on tilastollisia ominaisuuksia, joissa esiintyy taas sitten symmetriaa ja sitä semmoista säännöllisyyttä. Nyt tilastollisesti. Se, että kaikki pilvet on samanlaisia ja erilaisia, niin sitä voidaan sitten niin kuin matemaattisesti taas tutkia. Ja taas sitten tulee semmoinen, että aha, että mä oon taas tekemässä kuin kauneen kanssa, että mä oon löytänyt luonnosta jotain säännönmukaisuutta ja jotain niin kuin järjestystä sinne kaaoksen keskelle. Enkä se kauneus ehkä on sitten myös sitä, että kaaoksesta löytyy säännönmukaisuutta. Ja noin yhtälöt tuossa itse asiassa ne liittyy vähän erilaisiin asioihin. Ne liittyy kvanttimekaniikkaan, eli mikromaailman ilmiöihin. Ja tämä nimenomainen yhtälö liittyy aika suht konkreettisiin kokeisiin, joita nyt tällä hetkellä tuolla Aalto-yliopistossa Jukka Pekolan ryhmässä tehdään. Ja minun ryhmässäni nyt me ollaan oltu kiinnostuneita niin kuin näiden kokeiden matemaattisesta mallintamisesta ja ymmärtämisestä. Ja nämä on niitä kvanttimekaniikan yhtälöitä. Mä oon ollut pitkän aikaa fysiikan laitoksella ja sitten taas matematiikan laitoksella. Ja se, että mihin nyt loppujen lopuksi päätyy, saattaa olla sattuman tulosta sekin. Mutta kyllä mun niin kuin lähestymistapani aina on ollut matemaattinen, mutta mä en ole ollut kiinnostunut matematiikasta ihan vaan sen itsensä vuoksi, vaan sen takia, että just sen niin kuin kummallisen piirteen takia, että matematiikalla on se kummallinen piirre, että se näyttää koko ajan olevan jotenkin merkillisellä tavalla liittyvän niin kuin todellisuuteen tähän meidän todellisen maailman rakenteisiin, että niistä aina vaan tuntuu löytyvän sitten näitä matemaattisia struktuureja, joka on tietysti ihmeellinen asia, mutta tietenkin kaikki meidän tekniikkamme perustuu just siihen, että tämmöinen ihmeellinen asia on olemassa.